Pet Control on älykäs kamera, jonka avulla voit seurata reaaliajassa, mitä koirasi tekee yksin ollessaan. Mutta se on paljon enemmän kuin pelkkä valvontalaite. Kaulapantaan integroitu mikrofoni tunnistaa ääntelyn ja laite reagoi automaattisesti halutulla tavalla. Voit esimerkiksi tallentaa oman rauhoittama äänesi, joka toistuu aina kun koira meinaa huolestua. Voit myös puhua reaaliaikaisesti koiralle suoraan laitteen kaiuttimen kautta, sillä omistaja ääni on yleensä rauhoittava asia ja luo koiralle turvallisuuden tunnetta. Pet Control on täysin automaattinen, tehokas ja eettinen apuväline, erityisesti haukkuherkkien ja yksinolohaasteista kärsivien koirien koulutuksen tueksi. Nyt koodilla SAKSIA15 saat 15% alennusta Pet Control-laitteistosta ja lisäpannoista. Ei muuta kuin soppailemaan!